Henkilöstö, palkat ja tekoäly katso tänään edes tämä. Monella meistä on kokemusta isojen Excel-tiedostojen läpikäynnistä ja henkilötietojen tarkastamisesta. Tämä voi olla iso osa työnkuvaa ja sama tarkistustyö voi toistua kuukaudesta toiseen. Tai pikemminkin sikli voi olla palkkaajusta seuraavan. Ehkä joku jo hyödyntääkin tekoälyä rutiininomaisten työtehtävien tekemiseen. Tekoälyllä voidaan etsiä poikkeamia, tehdä koonteja ja kysyä vaikka puuttuvien tietojen ja kirjausten perään. Tekoäly voidaan opettaa tarkistamaan aineistoista vaadittavat asiat ja sen jälkeen tekoäly muodostaa uuden korjatun aineiston. Kaikki tämä automatisoituna työnkulkuna. Kyllä, se olisi mahdollista jo tänään, mulla olisi ratkaisu teille mietittynä. Pysähdy hetkeksi ja mieti, voisiko työtehtävät ja työajan käyttöä organisoida uudelleen.